Eikö ole nerokas suunnitelma, leikinheimo? Etkö ole ylpeä, että olet mukana siinä? Tämä koko juttu, se on ollut hirvittävä. Huomisiltana pikku keksintömme on valmis, eikö niin? Tiedät mitä tapahtuu, jos epäonnistut. Minä siitä! Voit tehdä minulle mitä haluat. Minä en ole mukana tässä likaisessa jutussa. Hyvä on, jos kerran niin päätät. Muuten otan vapauden hakea tyttäresi tänne. Olivia? Niin. Viettäisit monta unetonta yötä, jos hänelle sattuisi jotain. Et koskaan. Tee se valmiiksi, leikinheimo! On ihana olla inhottava. Liu! Liu! Fiksu ja virkeä kuten aina. Tässä lista tiedät mitä pitää tehdä, eikä mitään erehdyksiä. Kuule, ei erehdyksiä. Työkaluja hän saattaa